Kello on vaille. Kun pitkä viisari osoittaa vasemmalle, sanomme, että kello on vaille. Vaille tarkoittaa samaa kuin ennen tai ei vielä. Kello ei vielä ole tasan. Kun pitkä viisari osoittaa numeroa 11, on vielä 5 minuuttia, kunnes kello on tasan. Sanomme, että kello on 5 vaille. 5 minuuttia ennen kuin kello on tasan. 5 vaille. Kun pitkä viisari osoittaa numeroa 10, on vielä 10 minuuttia, kunnes kello on tasan. Me sanomme, että kello on 10 vaille. Kun pitkä viisari osoittaa numeroa 9, kello on 15 vaille, tai toinen nimi, kello on varttia vaille. Kun pitkä viisari osoittaa numeroa 8, sanomme, että kello on 20 vaille. Kun pitkä viisari osoittaa numeroa 7, sanomme, että kello on 25 vaille. Lyhyt viisari liikkuu 2 tunnin 2 numeron välillä. Kun kello on vaille, me sanomme aina jälkimmäisen numeron. Eli tässä tapauksessa vaille 1. Esimerkkejä. Aloitamme aina pitkästä viisarista. Se osoittaa numeroa 7. Eli kello on 25 vaille. Tämän jälkeen katsomme lyhyttä viisaria. Se on 7 ja 8 välissä. Ja valitsemme aina jälkimmäisen, eli numero 8. Kello on siis 25 vaille 8. Aloitamme pitkästä viisarista. Pitkä viisari osoittaa numeroa 8. Kello on 20 vaille. Sitten katsomme lyhyttä viisaria. 4 tai 5. 5. Kello on 20 vaille 5. Ensin pitkä viisari. Se osoittaa numeroa 9. Kello on 50
10, 15 vaille. Sitten lyhyt viisari, 10 tai 11, 11. Kello on 15 vaille 11. Pitkä viisari osoittaa numeroa 10, eli 5, 10. 10 vaille 1 tai 2, 2. Kello on 10 vaille 2. Pitkä viisari numero 11, eli 5 vaille. Lyhyt viisari numero 7, 5 vaille 7.